pitäisi täällä eleä. Pelataan FNAF 1. Anteeksi tosta, mutta mun pikkusisko kiusaa. No. Älkää välittäkö, kun te kuulette jotain ylimääräistä tässä mun pelailuvideossani, koska se on mun pikkusisko. Mun isosisko ja... Vain. Mä soin kyllä patsi tehdä. Sulla on jopa patsi. Älkää välittäkö. Tomb Raider. Tässä on 3 päähenkilöä. Ja ekas on myös yksi ylimääräinen. Tämä on tosi harvinainen. Vai täysin niin harvinainen, että se tulee naamaa. Tässä tulee, tämä on tosi harvinainen. Ekas jakso. Mutta tässä on Foxy nimeltään Kettu. Kettu, kenen nimi on Foxy. Tässä on Freddy, tässä on Chica ja tässä on Bonnie. Yhdessä kohtaa on nimeltään Golden Freddy. Nimeltä tämän karhun kaveri. Vanhempi versio ja keltaisena vaan. En ole ennen läpäissyt tätä, koska kun ei on aika vaikea. Kun sinne. Pidätte katsomaan tätä Pirate Covea tietyn paljon. Kun katsot sitä liian vähän, sieltä tulee se Foxy. Eikä liian paljonkaan. Se luulee, että sä annat jotain merkkiä. Mä en miettinyt ennen, mikä. Luulen, että on ulkokamera. Ei näköjään. Ja Foxy. On esitysliina. Mut tässä on Foxy piileskelee näitä. Koska se on polvissa alaspäin pelkkää endoskeletonia. Endoskelet on se, mikä niiden sisällä on sen robot. Huima pelästy. Anteeksi kun ette kuule näitä mun tietokoneen ääniä, mutta mä pelästyin kun mun laturit lähti. Tekee hirveä ääni. Joo. Tuossa on noin vieläkin hyvät. Freddy on pikkusen tosta liikkunut. Tuo on jo pikkusen pelottava. Kun ne tekee välillä toi itsme. Haluan, että mä seuraisin niitä. Bonnie, Freddy. Chica on ainoa, kuka suoraan tulee. Bonnie ja Freddy huijaavat.
alussa, että ne on hyviä hyökkäyksiä. Älkää. Veitsen. Mä otin sen kanssa. Mä tarkoittaa tosi huonoa. Mä otin sen kanssa. Kun Ponni. Tuolla se on. It's not unusual for people to up their dosage on young people to go from 50 to 75 to 100. 4 AM 11%. Found online. Doctors and therapists should be educated about pharmacological extinction and be willing to tailor the treatment to the individual. I want to be better mother. I don't know what it. I mean, I just can't even think of it. I'm saying that good things about her. And she amazes me every day when I look at her. I must. For her. After me, it was like for her to do her life. She deserves that. She's never had that from me her whole life. I drank a lot of food, like more than I have in a long time. What kind of stuff is this? A friend of mine brought me a bottle of something called Cowboy whiskey. Yeah. I'll be honest with you. I've never myself prescribed it to anyone. Mä hävin. Familiar with it. I've heard about it, but it's nothing that's right. Mä taitaa jäädä tähän kohtaan, koska kun voite on hyötty, häviän huonottu. Ja tämä on häviö. Vitsi. Tämän mä uploadan siltikin. Heippa hei. Ja